Moikka ja tervetuloa Ranteessa kanavalle. Tänään meillä on luossa taas uusi unboxaus. Kyseessä on nimittäin kotimaisen Ando-Ando-Ando-designin A1-kellomallin tuotantoversio. Mähän tein tästä kellosta tämän prototyypistä esittelyn viime kesänä. Silloin mä sain ne prototyypit lainaan, ei sovittu siitä sen kummempaa, mutta nyt kävi kuitenkin silleen, että merkin perustaja Ju Ando oli yhteydessä, että hän oli ollut tosi kiitollinen, että oltiin video tehty ja käytetty siihen paljon aikaa, ja kysyi, että haluanko mä itselleni tämmöisen tuotantoversio. No, totta kai mulle kelpaa. Elikkä mä sain tämän itselleni, sen takia täältä löytyy kaupallinen yhteistyömerkki. Mitään muita sidonnaisuuksia ei tähän merkkiin itsellä ole kuitenkaan. Mä kävin ne prototyypit jo aika kattavasti läpi aiemmalla videolla, niin en tule tekemään tästä ihan täyttä arvostelua. Tehdään nyt unboxaus, tsekataan minkälainen tämä paketointi tässä kellossa on, sitähän ei vielä prototyypeissä ollut. Ja samaten käydään läpi nuo eroavaisuudet, tämän tuotantoversio ja sitten niiden aiemmin esiteltyjen prototyyppien välillä. Mutta käydään katsomassa. Pahvilaatikko. Hyvin pakattu ainakin suojakuoriin. Tässä oli tosiaan, mitä Ju Ando mainitsikin, että paketoinnissa haluttu myös säästää niin kuin ympäristöä. Eli ei ole mitään turhia tähän, ja on tämmöinen pahvinen paketointi. Toisaalta aika virkistävää. Ei ole aina tarvi olla hirveitä laatikoita ympärinsä ja uudelleen käytettävä, kierrätettävä pakkaus, niin ei mene luontoa turhaa. Tosi kiva design. Näkyy kello läpi täältä. Tosi jees. Itse asiassa tykkään välillä tällaisesta, eli on tämmöinen kierrätettävä ja uudelleenkäytettävä paketointi. Tästä tämä toimii. Okei, aika siisti. Tämä on tällaisen kartonkin kovalevyvaneri sisään puristettu. Tosi jees. Vuoden takuu tulee kellolla. Kaikki oli 100 kappaleen erä toteutettu. Eli mä otin itselleni, mä sain valita, niin mä otin tämän täysin mustan. Mun mielestä tämä oli aika kiva. Mä tykkään, tämä on todella virkistävä tämä paketointi muuten. Aivan älytö. Pistetään tuo pikalukkolla oli nämä rannekkeet, eli pannaan tuo paikalleen. Ja näin. Kello lähti saman tien käyntiin. Kaikki näyttäisi toimiva. Ja otetaan muovit pois. Kellossa oli tosiaan safiirilasi eessä ja takana on mineraalilasi. Eli armujen kanssa ei tarvitse pelätä tuolla etulasin osalta. Tämä on täysin musta runko. Ihan notkean olosta. Tänään mulla on tosiaan Ranteessa, mulla on tämä Puuk Salpa, eli tämmönen Field Watch-kello. Laitan tämän, tämä on itse asiassa punavuoren rannekkeen, tämmönen aika rouhea, tsulutyyppinen ranneke. Mun mielestä istuu tähän tyyliin tosi kivasti. Ja tämähän tulee arvontaa, eli joku teistä voittaa tämän kellon. Todennäköisesti jo seuraavalla videolla startataan se arvonta, ja tulee tämän arvostelu sitten, niin pääsee joku teistä voittamaan tämän Puuk Salpa-kello itselleen. Eli tässä on nyt tämä Ando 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 A1-tuotantoversio, ja tosi kiva designi. Siis tämä toinen puoli on täysin sileä, kruunu on upotettu tuonne, ei paina rannetta, ja toinen puoli on ympyrä, tämmöinen epäsymmetrinen muoto. Totta kai tuosta muodon päälinjoista täältä voi ehkä hakea yhtymäkohtia, Lipin Mars 2-tonninen, miksei Seiko, Kiukiaro, Ripley-kello. Löytyy tiettyjä samoja designielementtejä, mutta mun mielestä kokonaisuutena todella uniikki ja yksilöllinen, ei missään nimessä
ei ole tullut vastaavaa kelloa vastaan. Enkä sano, että olisi mikään homaas missään nimessä, vaan oma yksilöllinen muotoilu. Koko 37 milliä, eli istuu aika sirosti. Sopii sekä miehille ja naisille, mutta totta kai jos tykkäät isoista kelloista, niin kannattaa käydä tsekkaamassa ennen ostopäätöstä, onko liian pieni itselle. Mun mielestä tämä oli ihan jees, hyvä koko ja mä tykkään. Kokeillaan kohta ranteessa. Sitten taas ominaisuuksiltaan, niin tämä on yksinkertaisempi, perinteisempi, mitä tämä rohkea design antaa odottaa. Eli lasi löytyy safiirilasi, se on hyvä valinta, ei tarvitse pelätä naarmuuntumista. Takana löytyy Seikon NH36 automaattikoneisto. Oikeastaan tämmöinen tämän hintaluokan mikrobrändien oletusvalinta. Kestävä, luotettava, varma, mutta totta kai tavallaan tylsä, ei siinä ole mitään erikoista. Kuitenkin hyvä koneistovalinta mun mielestä tässä hintaluokassa. Sitten eroavaisuudet niiden prototyyppien tämän tuotantoversion kanssa. Niin ensimmäinen kellotaulussa viisarit, ne oli yhtenäistetty. Nyt kaikissa on tämmöiset yhtä paksut tikkuviisarit sekä minuutti- ja tuntiviisarille. Niitä oli pikkusen eri versioita eri prototyypeissä. Mun mielestä tämä sopii tähän kokonaisuuteen kivasti. Aika perussimppeli, ei mitään kovin erikoista, mutta tämmöiseen minimalistiseen designiin sopii kaikin puolin ok. Sitten lume löytyy nyt kaikista C1 Superluminova sekä tuolla viisareissa ja sitten indekseissä. Muita eroavaisuuksia, tämä kruunun käyttö, sitä on parannettu huomattavasti. Osassa prototyyppejä ainakin se oli pelkästään semmoinen silone ja siitä oli pikkusen hankala pyörittää, koska tämä kruunu on aika pieni. Tähän on tuotu nyt karhennus tuohon reunalle ja se parantaa huomattavasti tämän käyttöä. Tämä manuaaliveto on helppo nyt, ei mitään ongelmaa. Ja samaten eri asetusten laittaminen, se on nyt helppoa. Tähän liittyen myös eroavaisuutena, eli kun mennään tänne päivyrin näkymiin, niin päivyrissä päivyrikiekko on nyt Englanti kautta Japani. Aiemmin se oli Englanti kautta Kiina, eli tulee nyt se yhtymäkohta myös Juandon kotimaahan Japaniin. Mun mielestä kiva valinta. Mutta yleensä ottaen tämä kruunu, tämä on huomattavasti helpompi nyt käyttää. Vaikka tämä on aika pieni, niin tästä on helppo ottaa ote, koska tuossa on hyvä karhennus ja pieni uritus keskellä, mistä saa kynnellä sitten otettua. Muita eroavaisuuksia mennään sitten tänne kellon takapuolelle. Eli takalasista, sieltä on lähtenyt tuo Andon logo pois. Mun mielestä sekin on hyvä valinta. Mä en ole koskaan välittänyt, Seikossahan siellä lukee Seiko esimerkiksi tuossa. Niin mun mielestä se vaan peittää turhaa sitä koneiston näkymää. Mä tykkään ennemmin ihan kirkkaista takalasista. Ne on myös sarjanumeroituja, eli tuolta löytyy sarjanumero 49/100 tälle mustalle kellolle. Muita eroavaisuuksia sitten täällä takana oli vielä tuo, että tämä takakans, niin tämä on nyt kokonaan musta. Siis aiemmissa protoissa se oli terästä ja tämä tekee kyllä tämän niin kuin tasapainoisemmaksi ranteessa. Silloin se ei näy tuolta tuo alakannen sivu, kuten se pilkisti siinä prototyypissä, eli hyvä muutos sekin. Myös kellon rannekkeeseen, tähän oli tullut jotain pieniä muutoksia, eli oli tehty lisää reikiä tänne pienemmille ranteille ja se oli lyhennetty noin sentin verran. Taisi olla myös, että oli vähän ohennettu, mikä on mun mielestä ihan kiva asia, koska tämä on enemmän tämmöinen aika pukukellotyylinen, vaikkakin tämmöinen moderni, niin ei tarvitse turhan paksu ranneke olla välttämättä tämmöisessä kellossa. Tuntuu ihan hyvältä ranneke ja tsekka taas ranteessa. Eli tässä tämä nyt mun noin 7 sentin ranteessa ja istuu aika kivasti. Tämä ei tule yli eikä jää liikaa alle. Menee pienempään ranteeseen, menee vähän isompaankin ranteeseen. Tämä ranneke, tämä on myös parempi tämä tuotantoversion ranneke mulle, mitä se prototyypeissä on ollut. Tämä ei jää liikaa tänne yli. Tämä menee oikeastaan aika justi optimimitta omaan ranteeseen. Kuitenkin täältä löytyy vielä 3 reikää, eli mä luulen, että noin 20 senttisen ranteeseen tämä orkkisranneke istuu ihan kivasti. Ja sitten huomattavasti pienempään myös. Yleisotteen tämä kellon designi, tämä on omaperäinen kello. Täällä on varmasti jokaisella mielipide, joko tykkää näistä tai ei tykkää. Eli on siinä mielessä keskusteluavaaja, erilainen kello. Ja mä tykkään siitä. Yleisotteen se, että tämä sivuprofiili, tämä tuo tälle semmoista kokoa, näyttävyyttä, niin tämä ei näytä helpolla kuitenkaan liian pieneltä, mutta pieni asia, mitä mä tässä mietin, mä en muista sanoinko mä prototyypin vaiheessakin, on se, että vaikka tämä ei ole mikään paksukello, niin tämä on sen verran pieni tämä halkasia, että tämä suhdeprofiili saa näyttämään paksummalta, mitä se luonnossa on.
tietyissä kulmissa, varsinkin tässä kameran kulmassa näin, niin se enempi pistää silmää. Sitten täältä päin näyttää mun mielestä ihan sopusuhtaiselta. Mutta ehkä tässä ei haittaa vaikka pikkusen vielä ohuempi kello suhteessa tuohon pieneen mittasuhteisiin. Mutta kaiken kaikkiaan tämä on mukava ranteessa. Mä luulen, että tämä nahkakin tästä notkistuu todella mukavaksi. Tämä oli jo aluksi aika notkia, mutta katsotaan, miten se tässä käytössä lähtee notkistumaan. Tämä on kevyyttä, istuu hyvin, ei paina kruunu ranteeseen. Tosi kiva olone. Jos kiinnostaa tietää lisää näistä, niin käykää tsekkaa se prototyyppi esittelyvideo. Siellä on tarkemmin kerrottu tästä kellosta.